naisina putkaat ovat. Vasarit ei oo vasta rinnassa, kun raha puhuu tuhon puolesta. Jengi muka punavihreää, vastarinta melko nihkeää. Sanoja, sanoja vain, poliitikoilta kuulemme aina. Lähiluontoa suojellaan, betoniivo sinne tuupataan. SDP ei sano yhtään mitään, eihän ole mitään menetettävää. Toki gründereiden kaula pannassa on helpompi aina juoksennella. Eikä kokoomusta yhtään kiinnosta, kun kulttuuri ja arvot tuhotaan. Eihän muuta voida odottaakaan, vain raha puhuu puolestaan. Eikö lähiluonto kiinnosta, asukkaiden ääntä kuunnellaan. Meidän äänet kyllä halutaan, mutta ei minkään eteen toimita. Sanoja, sanoja vain, poliitikoilta kuulemme aina. Lähiluontoa muka suojellaan, betoniivo sinne tuupataan. Miksi teitä pitäis äänestää kuppikunnissa, jos päätetään? Me ollaan teidän pomoja, unohtuuko se sillä pallilla? Miksi teitä pitäis äänestää kuppikunnissa, jos päätetään? Me ollaan teidän pomoja, unohtuuko se sillä pallilla? Onneks kohta on vaalit tulossa, huhtikuussa 2025. Siellä viimein me vihdoin näemme.